myös koekierroksella 107,5 metriä. Hän oli pienemmän kilpailussa 20. Ja pitkää tullaan. Tässä on 3 kovaa miestä. Hyppäsivät koekierroksellakin. Hienosti siis Mikkola 110, Debelak 107 ja Ranner 107,5. Nyt 112 metriä Ranner. ...106,7 on hänen pisteensä. Ja kakkosen. Mikkolan pisteethän olivat siis 97,3. Seuraavana on Sveitsin viime vuoden mestari Gerard Ballon. Hän oli pienemmän kilpailussa 37. koekierroksella 98 metriä. Ja jää